Terve taas. Ja niin kuin näkyy, niin tällä kertaa jatketaan pitkästä aikaa taas Mazda-projektia. Ja tällä kertaa olisi tosiaan tarkoitus käydä jokaisen pyörän jarrut läpi. Eli nostetaan auto ylös pukeille ja aletaan irrottelemaan renkaita, jonka jälkeen sitten katsotaan, että tarviiko mihinkään jarruun ostaa mitään korjaussarjaa tai uusia paloja ylipäätänsä, kun ei ole jarrujen kunnosta mitään tietoa. Mutta mä nostan nyt auton ylös ja alan irrottelemaan pyöriä. Elikäs, nyt on auto saatu pukkien varaa. Ja nyt sitten aloitetaan ottamaan pyöriä irti. Ja sen jälkeen käydään aivan ensimmäisenä etujarrut molemmilta puolilta läpi ja katsotaan, että mitä osia sinne sitten tarvii. No niin, eli nyt on otettu jarrusatula pois ja jarrunesteet valuu sinne ja jarrulevyä ei vielä saatu pois. Nuo oli aika kovaa terästä nämä, että ne oli tintattu tuonne kierteeseen aivan kokonaan. Ja täällä on meillä nyt jarrusatula sitten. Ensimmäisenä voisi tuosta nuo palat lähteä irrottamaan, mutta pitää ensin nuo tapit irrottaa, jolloin nuo palat tuolta lähtee. Ja sen jälkeen vetää liukutapit pois ja purkaa tämän koko satulan ja mäntäkin ulos ja vaihtaa kaikki kumit, mitkä on hajalla. Elikkäs nyt on otettu oikealta puolelta jarrusatula pois ja pienen voimankäytön jälkeen niin kyllä se saatiin sitten osiin. Ja tätä yhtä tappia tosin piti tuosta päästä vähän hioida, että se tuli pois. Mäntä näyttää ihan suht hyvältä vielä. Ei ole mitään syvempiä naarmuja, että sitä ei ainakaan tarvitse vaihtaa. Ja nämä jarrukumikki oli ihan suht ehjiä vielä. Ja palakki oli yllättäen aika lailla hetki sitten vaihdettu. Että tälle riittää nyt täysin herkistely. Ja sen jälkeen tämä saadaan lyödä uudestaan kasaan. Ja meillä on oikean puolen jarru valmis. Elikäs siinä on nyt oikean puolen jarrusatula valmiina. Mäntä oli hyvä ja nämä kaikki tiivistekummitkin oli ihan ehjiä täältä. Ja tämän puolen liukutappi tuli helposti ulos. Se ei tarvinnut pienen rasvaukseen. Tuo puoli tarvi vähän väkivaltaa, että se tuli sieltä. Mutta sieltäkin pysyi kummit ehjänä, niin sinne ei tarvi ostaa mitään uutta. Mutta täältä tämä jousi, joka pitää nämä tapit paikoillaan, niin se on tosta poikki. Niin tämä pitää ostaa uusi, että pysyy jarrupalat tuolla paikoillaan. Pääsee nyt tuolla heilumaan, mutta tosiaan oikea puoli nyt valmiina. Vasen pitäisi vielä tehdä, mutta mä laitan nyt oikean puolen jo valmiiksi tuonne autoon kiinni ja sen jälkeen alan tekemään vasenta. No niin, nyt ollaan taas takaisin työmaalla ja nyt on tullut ostettua Mazdaa etujarruille asennussarja. Kun tosiaan viime kerrallahan ja tuossa aiemmin katsottiin, että tuoltaan tuo
jousi poikki, niin täältä ei nyt sitten tapit pysy ollenkaan paikalla, niin jarrupalat lähtee kyllä menemään aika nopea, jos tälleen lähtee ajamaan, mutta tässä on nyt kokonaan uudet tapit ja uudet jouset tonne, niin nämähän saatan ne vaihtaa näin. Uudet sinne paikoilleen. Ja sitten kävin vähän präkkiä ostamassa se loppu tossa, niin ei siinä, vaihdetaan tänne nyt noi tapit. Ja sitten aletaan sitä toisen puolen etujarrua kunnostamaan, sitä en oo vielä kerennyt tekemään. Elikäs, siinä olisi nyt sitten vasemman puolen etujarru. Ja mä oon nää kaikki nyt täältä herkistellyt ja laittanut uudet vaseliinit tänne, että liukutapit liikkuu hyvin ja mäntä liikkuu hyvin. Ja jarru mäntä oli tosi hyvässä kunnossa ihan niinku oikeallakin puolella. Ja palat on ihan hyvät, niin kuin näkyy. Ja nyt sitten mä alan kokoamaan tätä tonne vasemmalle puolelle ja sinnekin tulosti tästä nämä uudet tapit ja sitten tämä uusi jousi vielä. Mutta mä nyt pistän tän tonne vasemmalle puolelle kiinni ja sen jälkeen sitten jatketaan takajarruihin. Nyt on etujarrut molemmilta puolilta kunnostettu. Täällä on uudet asennustapit ja uusi jousi tuolla, samoin kuin toisella puolella. Täällä on uudet tapit ja uusi jousi ja kaikki kummit on tuonne rasvattu. Nyt on sitten otettu vasemmalta puolelta jo takajarru auki ja palat on siinä, niitä ei tarvi vaihtaa. Ja sitten täällä on kaikki muu pikkusälä, mutta tosiaan toi jarruputki, niin se meni poikki, mutta se ei haittaa, se on onneksi noin lyhyt matka vaan tuohon rummulle, niin ei tarvi 10 senttiäkään jarruputkea tehdä. Ja jarrusylinteri tästä, se menee sitten vaihtoon ihan suosiolla vaan, ne oli sen verran halpoja osia. Ja sitten jarrurumpu täältä, niin tähän ei tarvitse tehdä mitään, siellä se on tosi hyvässä kunnossa vielä, ei ole mitään syviä uria tai mitään tullut. Mutta tosiaan nyt on vasen puoli auki, tänne jäädään odottelemaan uutta sylinteriä ja sitten tehdään tänne toi jarruputki. Ja sitten alkaisi olemaan tää puoli aika hyvä, koska tarkistin tästä jo ton käsijarruvaijerinkin, niin tänne vasemmalle puolelle se toimii hyvin. Elikäs, nyt jäädään sitten tähän vasemmalle puolelle odottelemaan uutta jarrusylinteriä. Ja nyt sitten voidaan siirtyäkin tänne oikealle puolelle. Mä en oo oikealle puolelle vielä kerännyt tekemään yhtään mitään. Mutta tosiaan täältä oikealta puolelta pitäisi lähteä nyt ensimmäisenä ihan irrottamaan tuo keskikuppi tosta. Sen jälkeen sitten sieltä navan mutteri aukomaan. Ja sen jälkeen sitten ottaa tämä jarrurumpu pois ja käsijarruvaijerikin tästä pitäisi vielä tarkastaa, että minkälainen se on. Mutta tosiaan tännekin puolelle tuloo uusi jarrusylinteri. Joo, eli niin kuin tuossa näkyy aiemmin, yritin tosiaan ottaa mutteria pois, niin se jäi vaan pyörimään siihen paikoilleen, että pelkäsin jo, että navasta meni kierteen, että se olisi tullut kalliiksi, mutta loppujen lopuksi mä sain otettua siitä mutterista sitten kiinni, ja mä sain se pihdeillä vaan vedettyä sieltä ulos kiertämällä samalla. Niin kaikeksi helpotukseksi, niin kierteet oli mennytkin vaan täältä mutterista, joten päästään onneksi tosi halvalla ja mä katoin pyörän napaa, niin siinä on kierteet aivan niinku kunnossa, niin tästä ei nyt onneksi tullut mitään suurempaa haaveria, että nyt ei tarvitse ostaa uusi tämmönen pyörän navan pultti, että ei siinä, jatketaan hommia ja otetaan rumpua pois.
Elikäs, tässä on nyt sitten hommattuna jarrusylinterit taakse molemmille puolille ja sitten mä kävin hakemassa jarruputken ihan valmiiksi tehdyn, niin ei tarvi itse ruveta vääntelemään. Ja sitten mä kävin vielä hakemassa kaksi tällaista jarruputkiliitintä varmuuden vuoksi, jos sattuu menemään sitten hajalle, niin toiselta puolelta niin saa senkin sitten sinne tehdä. Mutta tosiaan näitä lähdetään nyt asentelemaan tänne ensimmäisenä tänne vasemmalle taakse. Eli lähdetään asentelemaan tähän näin, täältä vedetään putki ja sylinteri aivan aikana kiinni ja sitten aletaan vetämään paloja tähän kiinni. Siinä olisi nyt sitten täysin kasattu takajarru. Tänne tuli siis tämä uusi jarruputki ja siellä on uusi jarrusylinteri nyt paikoillaan ja vanhoilla jarrukengillä vielä pystyy menemään ja rumpu on tässä ja se on vedetty tuonne kiinni ja laakerit on sisässä ja kaikki on nyt tällä puolella valmista. Ja täällä tosiaan käsijarru kanssa toimii hyvin, se nappaa ja palauttaa aivan täydellisesti, sitä on vedelty tässä näin ja niin kuin näkyy niin tämä pyörii tässä. Ja toinen puoli on kans jo kasattu. Siellä käsijarru, se vetäisi kiinni, että siellä on se palautin vähän jumissa. Sitä pitää vielä nykiä sieltä. Jarruja on yritetty myös jo ilmata. Mutta tämä vasen takajarru, tää tulee ilmaa jatkuvasti ja ei ilmaannu millään. Eli tilanne on nyt se, että tämä vasen etujarru ilmaantuu. Ja samoin tuo oikea takajarru, mutta sitten ei myöskään oikea etujarru ilmaan. Eli puolet on saatu ilmattu ja puolet on vielä ilmaamatta. Ja niitä on tosiaan yritetty nyt kaikin keinoin. On varmaan puoli tuntia kierrätetty nestettä siellä ja yritetty, mutta ei onnistu. Eli mä nyt tyhjäsin tämän jarrunestesäiliön tästä jo osakseen. Ja nyt sitten pitäisi ottaa tämä irti, sillä mä epäilen, että täällä on varmaan sitten vikaa itse pääsylinterissä. Eli nyt sitten aloitetaan ottamaan tuota irti ja toivotaan, että vika löytyisi sieltä. Pistosaha.